Ja nyt kun postista ollaan päästy, useampi kilometri tuli tossa tosiaan poljettua, niin nyt on aika vissiin katsoa, että mitä sieltä postista oikein tuli. Mulla oma nyssykkä mukana. Täällä on tämmönen paketti, jossa on kaikki nimelliset tiedot ja sun muuta, niin ehkä ei näytetä sitä kumminkaan, vaan pärjätään ilman. Tää on tämmönen semi-pehmeä paketti. Yleensä jouluna, kun sai pehmeitä paketteja, niin se oli perskana ihan persistä, kun tiesi, että sieltä tulee pelkkää paskaa. Mutta jos avataan nyt tämä kyseinen nyssykkä tästä. Perkele! Tää on pumpulia. Se asuu, voi vittu, tähän näyttää pahalta jopa. Täällä on kirje ilmeisesti. Katsotaan se ensin. Täällä on varmaan... From... Lukeeksi, näettekö te? From Black Gameri. Nautit peleistä. Elikkä siis lahjoittajana on Black Gameri tosiaan. Ja saa nähdä mitä kaikkea Black Gameri on sitten mulla on lahjoittanut. Pistetään kaikki tähän lattialle ensin. Nyt pussi on tyhjä, sisältö tämän näköinen. Liä pakko katsoa, onko täällä mitään kokaiinia sattunut, mutta ei ollut. Ja aloitetaan vaikka ensimmäistä, elikkä Army of Two, pleikkari kolmoselle. Katsotaan ihan, kyllä, kaikki CD:t ja ohjekirjaset löytyvät. Hyvässä kunnossa siis kaikki tosiaan, joo. Tää on eikö tää on Platinum-versio, ei siinä mitään, vitu. Ja siis levyt aivan uskomattoman. Siinä näkyy meidän kamerakin ilme, siinä. Army of Two löytyy. Kiitos. Kiitos. Sitten Grand Theft Auto 3, oliko tää Episodes from Liberty City. Ihan kunnon versio. Ohjekirjaa löytyy. Julistekin, ilmeisesti kyllä. Katsotaas pelin kunto. Loistava kunto tässäkin levyssä, ei mitään ihmeellistä. Hyvässä kunnossa on kaikki, hyvin oot pitänyt huolta peleistä, ei siinä mitään. Sitten Far Cry 2. Kurkataan. Kyllä, ohjekirjaset ja kaikki löytyy, ovat paketissa tällä. Sori jos kuulotan outoja ääni, mulla on toi ikkuna tossa auki. Ja levykin muutamaa sormen jälkeen huolimatta, niin loisto kunnossa on tämäkin paketti, kyllä. Ja sitten Jokerina pohjalla, Heis. Vai miten se lausutaan? Kyllä, joku FPS-räiskintä, en tiedä siitä sen enempää. Kurkataan. Kyllä, tässäkin kaikki tallella, ei mitään ihmeellistä. Niin kuin olla pitääkin. Ja levy hyvässä kunnossa. Ei valittamista. Ja elikkä... onks nää nyt... Pistetään sinä Eikä näin. Elikkä tämmönen paketti tosiaan tuli. Kiitoksia Black Gamerille lahjoituksesta. Tää on mun elämän ensimmäinen kerta, kun mulle lahjoitetaan mitään, joten... Kiitos kuuluu teikäläiselle, olet hieno mies ja kiitos lahjoituksesta.